verkkojournalismi tällä hetkellä on mun mielestä menossa tosi huonoon suuntaan aika monella rintamalla Suomessa, kun kuvitellaan vaan, että klikkaukset on se, mikä määrää, ja että viihdejournalismi on niin kuin ainoa tie. Et jostain syystä ollaan niin kuin ajateltu, että netissä on jotenkin ihan erilainen yleisö kuin paperilla, ja että nettiyleisö ei kiinnosta laatu, mutta mun mielestä tämä ei pidä yhtään paikkaansa. Mutta sitten taas toisaalta ehkä 2001-2012 on semmoisia niin kuin käänteentekeviä aikoja myös Suomessa, että täällä on ruvennut tapahtumaan nyt ihan uusia juttuja esimerkiksi datajournalismin saralla. Mä oon jakanut semmoiseen kolmeen karkeeseen ryhmään tulevaisuuden toimittajat. Ja näistä niin kuin semmoinen eliittijoukko on semmoiset asiantuntijatoimittajat, jotka voi tehdä oikeastaan mitä tahansa, ja ne on erikoistunut johonkin tiettyyn alueeseen. Ja sitten taas toisessa päässä on semmoiset niin kuin semmoista oikeastaan robotin omaista työtä tekevät tyypit, jotka yleensä sitten vaan lapioi jotain kamaa verkkoon. Et niitä on kuvattu esimerkiksi, että ne niin kuin käytännössä vaihtaa pattereita. Mutta sitten taas siinä välissä on yhä kasvava joukko, joiden duunia on yhä enemmän kuratointi. Eli se tarkoittaa sitä, että ne siivilöi siitä verkon yltäkylläisestä tiedon massasta, tiedon ja mielipiteen massasta, niin kuin ne kaikista olennaisimmat ja luotettavimmat palat. Ja sitten tarjoaa sen lukijoille luotettavana pakettina. Mä tarkoitan uudella journalismilla sellaista digitaalista journalismia, enimmäkseen digitaalista, joka ottaa uudesta teknologiasta hyödykseen sen, mitä se tarjoaa, ne parhaat palat, mutta sitten myöskin palaa sinne niin kuin journalismin historiaan ja journalismin tärkeimpiin arvoihin ja yhdistää nämä.